on tärkeä tiedoite, tärkeämpääkin, tärkeämpi. Pimpikänke. Tärkeämpääkin, tärkeämpi. Nyt on tärkeämpääkin, tärkeämpi tiedoite. Tästä eteenpäin livet pärähtävät ainoastaan viikonloppuisin tulille. Mulle on tullut niin paljon, niin. Minkä päin minä? Mulle on tullut paljon pyyntöjä, toivomuksia, kommentteja. Pidä gale livet. Viikonloppuisin on aikaa olla paikalla. Jotenka tästä lähtien viikolla ei tule livejä ollenkaan, vain ja ainoastaan viikonloppuisin joko perjantai tai lauantai. Minnekä päin minä osoittelen, tuonneko vai? Tännekö sitä pitäisi osoitella? Perjantai tai lauantai, jompana kumpana, ilmoittelen sitten aina, mutta viikonloppuisin vain ja ainoastaan tulee livet. Elikkä tänä iltana, mutta ei ysiltä, vaan 10:00. Tänä iltana 10:00, be there. Ei mikään mahdottoman pitkä live, mutta kumminkin pidetään hauskaa. Ja voi olla, että ehkä, että bonuksia voimme myöskin huntata ihan yhdessäkin, mutta katsotaan nyt. Ehkä silleen parempi, että mä itse niitä keräilen ja sitten aukaistaan. Niin ei mene kumminkaan ihan aamukuuteen asti. Tästä eteenpäin vain ja ainoastaan viikonloppuisin livet, niin on sitten suurimmalla osalla ja useammalla ihmisellä mahdollisuus olla paikalla. Ymmärrän täysin, ymmärrän toki kyllä. Duunit painaa päälle, niin sillä ei kukuta aamuyöhön asti tai yöhönkään asti. Jep. Tänä iltana perjantaina 10:00. Olkaapa siellä. Salalive.